tosi kivoja tyyppejä. Voisitte joskus tulla meille leikkiin. Minä tuon pienoismallini. Se on vetyatomi. Jos sulla on niitä yksi vaan, sitä ei parane hajottaa. Senkin höpsö. Katsokaas. Mitäs sä syöt, Sherman? Mustin mössöä vai? Ei kun tässä on pikkuporkkanoita, luomuampumehua ja tonnarileipä. Siinä on paljon omega-3. Sä siis syöt ihmisten ruokaa vai? Joo, miksi sen söis? Kun sä oot koira. Enkä oo. Oothan sä. Isäs on koira, joten säkin oot. Olet väärässä, sillä kyseessä on adoptiosuhde. Suki, Carl. Okei. Katso, mä näytän. Nouda! No niin, Hauva, noudahan lounaas. Mene! Nouda se! Mikä nöyryytys. Sherman, hae sun ruokas. Niin kuin kiltti pikkuhauva. Wuh, wuh. Mikäs tää on? Se on mun! Anna se! Mikä tää on? Pillikö? Eihän tää romo edes toimi. Se on koira Pillipenny, ja vain koirat kykenevät kuulemaan sen taajuuden. Mene pois, Carl. Okei. Heni, se on mun yksityisomaisuutta! Anna se takas! Hyppää, Hauva, hyppää. Mä en oo koira! No niin, Sherman. Viedä pois.